vasemmistolla on erittäin ristiriitainen suhde talouskasvuun. Mä en oikein tiedä, haluatko ne sitä vai ei, koska siis sieltä tulee hyvin kahdenlaista mielipidettä. Ensinnäkin halutaan talouskasvua, koska se lisää työpaikkoja. Mutta samaan aikaan sanotaan, että se tuhoaa luonnon. Mutta mun talouskasvu missä nimessä ei välttämättä tuhoa luontoa. Eniten talouskasvua tulee siitä, kun mahdollisimman pienestä luonnon resurssista saadaan jalostettua jotain mahdollisimman kallista. Esimerkiksi luksustuote, jossa maksetaan niin tuosta ilmasta tai sitä brändistä, niin se on talouskasvun ja luonnon kannalta järkevin, koska siinä tuhlataan vähiten luonnonvaroja ja saadaan kaikkein kallein hinta ihmisiltä. Ja vielä rikkailta ihmisiltä, mikä on siis niin kuin loistavaa. Mutta siis pointtina on se, että eniten talouskasvua tuottaa se, jossa on pienistä resursseista myytyä jotain mahdollisimman kallein.